No niin, nyt ollaan täällä metsän keskellä. Keskellä ei yhtään mitään. Ja matka on minnekä? Suolle. Itse asiassa seistän juuri suolla. Tää on tämmönen niin kuin ei-upottava suo tässä kohtaa. Ja nyt ollaan menossa tuonne tommosen pikku lammenrantaan katsoa, olisiko siellä karpaloita. Elleivät sitten kurjet ole syöneet kaikkia pois tässä kohtaa. Tuossa matkalla näkyy paljon noita suppilovahveroita, että jos ei löydy mitään semmoista muuta einettä, eli niin sanotusti tuota karpaloita, niin sitten täytyy mennä tonne keräämään vähän suppiloita. Ihana ilma, kun aurinko paistaa nätisti. Tuossa matkalla oli vaan kaadettu puita, tai oikeastaan raivattu tuota taimikkoa, niin siellä oli hirveä sellainen rytöjä, kun muutenkin on nyt vähän niin kuin väsähtänyt, kun ei ole syönyt ja on liika painava, niin oli mielenkiintoista kävellä. Samoin on mielenkiintoista mennä keräämään mitään tuolta, jos siellä sattuu jotakin olemaan, koska tuonne joutuu menemään tuonne veden päälle. Eli seistään pelkän veden päällä ja kerätään sieltä sitten sen hötön ihan vesirajasta. Koska siellähän ne sitten on, jos siellä jotakin on. Mut kohtahan se nähdään. Täytyykö kerätä yhtään mitään? Suopursu tuoksuu. Niitä on paljon. Tää on tämmönen kaunis pikku lampi. Suolampi. Nyt täytyy astua varovaisesti tuohon hetteikköön. Koska nyt ollaan jo veden päällä tässä kohtaa. Nyt ollaan jo veden päällä, mutta jos täällä jotain on, niin ne on ihan tuossa kaislarajassa sitten, että siinä oikeasti ei ole mitään alla muuta kuin vettä. Vaikka tää näyttää siltä, että tää mukaan olisi maata, mutta ei tää oo. Nytkään tää, missä kohtaa nyt ollaan, niin ei oo enää maata. Eli heti alkaa, alkaa jalka vajoamaan tonne. Ja siellä se kohta hetken kuluttua onkin, jos sinne sattuu olemaan liian kauan paikoillansa. Hoho, mut se voi olla vaan semmonen juttu, että täällä ei ole mitään, että kurjet on pitänyt huolen kaikesta, mitä on ollutkaan. Aurinko paistaa just sopivasti, ei voi kuvata tonne päin. Naps. Hei, tossa on. Kyllä täällä on. Itse asiassa kun katsoo pikkasen tänne maastoon, niin täällähän kyllä on muuten karpaloita. Ihan tälleen niinku reippaan oloisestikin. Ne on vaan täällä piilossa. Ne on täällä piilossa, että niitä ei vaan niinku huomannut. Ja on jo ihan kypsiäkin. Nyt on just oikea aika kerätä, kun nyt ne on kypsiä. Herkkujen herkkua. Herkkujen herkkua jonkun lappalaisruuan kanssa, tommonen toskio. Nyt kun tuli tähän, niin on varmaan sotkenut jo miljoona kappaletta niitä tosta rantatöyrästä. Elikkä ei näitäkään juttuja kannata ostaa mistään torilta, koska nehän on torilla kalliita. Kannattaa itse kerätä. Koska se ei ole kuitenkaan tämän isompi operaatio kuin tulla tänne rantaan ja kerätä pois. Sitten tehdään niistä jotakin kivaa. Karpalokiisseliä tai karpalojäädykettä voi tehdä muun muassa. Tulee oivallinen karpalojäädyke tästä.
impun verran happamia tietysti kuin nai tavalliset puolukat, mutta niinhän se on tarkoituskin olla, mutta ne on paljon terveellisempiäkin, vieläkin terveellisempiä kuin puolukat, jotka jo itsessäänkin sitä on. Kyllä, meillä täällä näitä näköjään on ihan hyvin. Tästä lammista ei tule kierrettyä varmaan kuin ihan pikkusen vaan. Ja sitten on jo tarpeeksi, kun ei täällä kuitenkaan jaksa montaa tuntia huhtoa. Ja tulee jo pimeäkin sitä ennen. Mutta sellaista. Katsotaan nyt, mitä täältä saa kerättyä ja jaksaa kerätä, niin sen mukaan sitten mennään. On tuossa toi kassi sitä varten, jos sattuisi tosiaan kerää muutaman suppilomahverunkin vaikka. Ja sitten oli puolukoita, oli pakko ottaa näytteeksi tämmösiä, kun löysiä vähän isompia puolukoita. Mut sellaista. Tässä on mukavaa tämmöstä päiväpuuhastelua hetkeksi aikaa. Niin tulee se tehtyä vähän ulkoliikuntaakin, eikä vaan oltuu sisällä. Ei sitten jumitu kokonaansa. Kyllä näitä täältä löytyy. Haha, kiva. Jumittuu kiinni saappaat ja pohjaa. Ei vaan tässä niin paljon vettä, että ei tässä pohjaa kyllä tunnu. Ihan heti varmaan tule vastaan. Eikö olekin pikkasen hankalasti nähtävissä täällä nämä, mutta mutta on. Mut nyt keskitytään keräämiseen ja katsotaan saldo sitten jossain vaiheessa. Mutta sellaista. Ihan kiva. Tää on tämmöisessä paikassa, että tätä ei moni tiedä, missä tää on. Ja sen takia ei sieltä tule mitään keräämäänkään. Ja koko toi rantahan on tietysti ihan semmoista potentiaalista kerättävissä olevaa kohdetta. Mutta näihin kuviin tässä kohtaa.